Moikka! Tässä ohjevideo siitä, miten pystyt lisäämään käyttöoikeuksia Google Analytics 4. Mulla on tässä nyt Google auki. Mä voin tietysti tuohon kirjoittaa Google Analytics 4 tai GA4 ja pääsen sitä kautta sinne. Mutta yksi helppo tapa päästä Analyticsiin on kirjoittaa analytics.google.com. Eli mennään sinne. Sitten tulee sisäänkirjautuminen. Tämä on varmaan tuttua, jos sä oot joskus Google Analyticsia tai jotain muuta Google-palvelua käyttänyt. Tästä valitsen sen Google-tilin, millä mä haluan kirjautua sisään. Tässä pitää tietysti ottaa huomioon se, että sillä kyseisellä Google-tilillä, millä sä kirjaudut sisään, pitää olla käyttöoikeudet siihen GA4-tiliin, johon sä haluat antaa käyttöoikeuksia. Ja sillä tilillä pitää olla järjestelmänvalvoja käyttöoikeudet. Tai sen tason käyttöoikeudet, että sä pystyt antamaan käyttöoikeuksia. Eli jos tämä käyttöoikeuksien antaminen ei onnistu, niin kyse saattaa olla siitä, että joko sillä sun tilillä ei ole oikeuksia siihen kyseiseen GA4-tiliin, tai sitten ei ole tarvittavia oikeuksia. Muista se. Mutta anyway, mä kirjaudun nyt sisään. Noin. Ja mulla aukesi tämä meidän Digi-Marketing-tili tähän, mutta jos sulla on useampiin eri Google Analytics-tileihin oikeudet, niin sieltä saattaa randomisti aueta joku, missä sä oot vaikka viimeksi ollut jollain toisella koneella esimerkiksi, tai sitten sillä samalla koneella. Ja jos sulla aukeaa joku väärä tili, mihin sä et halua antaa käyttöoikeuksia, niin täältähän sä pystyt helposti sitten haun kautta hakemaan sitä oikeaa tiliä ja siirtymään sinne. Ja sitten pitää muistaa, että Universal Analytics-tileissä on tämä UA tuossa alussa, ja sitten GA4-tileissä ei ole sitä UAta. Eli siitä helposti tunnistaa, että mikä on se oikea tili. Että jos siellä on vaikka nimetty muuten samalla tavalla ne tilit, mutta sitten siinä on toi ero. Näin. Tuolla vasemmassa alareunassa on tuommoinen rattaankuva ja siellä lukee sitten järjestelmänvalvoja. Kun mä laitan hiireen osoittimen siihen, niin sieltä päästään asetuksiin. Eli siirrytään sinne. Ja sitten tästä vielä voidaan varmistaa, että tässä on nyt oikea tili kyseessä. Ja sitten tästä nähdään, että mitäs mittauskokonaisuuksia siellä tilin alla on. Eli siellä yhden tilin alla voi olla useampi eri mittauskokonaisuus. Sitten tässä on tuo tilin pääsynhallinta ja sitten on mittauskokonaisuuden pääsynhallinta. Niin tästä mittauskokonaisuuden pääsynhallinnasta mä voin antaa vaan johonkin tiettyyn mittauskokonaisuuteen, eli raporttinäkymään oikeudet. Ja sitten tilin pääsynhallinnasta mä voin antaa oikeudet kaikkiin näihin eri mittauskokonaisuuksiin. Ja tässä tapauksessa mä haluan antaa oikeudet kaikkiin mittauskokonaisuuksiin, mitä tämän kyseisen tilin alla on, joten mä klikkaan tilin pääsynhallinta. Ja sieltä mä näen sitten, että siellä on tämmöisiä käyttöoikeuksia tällä hetkellä. Mä näen myös, että mulla on itselläni järjestelmänvalvoja oikeudet. Ja käydään nyt samalla läpi, miten pystyy poistamaan käyttäjiä täältä. Eli mä poistan tuosta nyt itteni arno.mannista@gmail.com. Tuolta oikeasta reunasta 3 pisteestä poista käyttöoikeudet ja tästä vielä vahvistetaan poista. Näin. Sitten kun mä haluan lisätä käyttäjää, niin oikeassa yläreunassa on tuo plussa. Mä painan sitä ja sieltä sitten lisää käyttäjiä. Ja sitten mä kirjoitan tähän sen sähköpostiosoitteen tai sen käyttäjän sähköpostiosoitteen, jonka mä haluan tänne lisätä. Ja tässä pitää muistaa semmoinen homma, että jos tähän kyseiseen sähköpostiosoitteeseen ei ole liitetty Google-tiliä, niin sä et pysty lisäämään sitä henkilöä käyttäjäksi. Näin tapahtuu usein esimerkiksi yrityssähköpostien kanssa. Eli on etunimi, sukunimi @yritys.fi, mikä tahansa firma. Ja sitten ihmiset yrittää lisätä sen tänne käyttäjäksi, sen sähköpostiosoitteen, niin tulee ilmoitus, että ei pysty lisätä käyttäjäksi. Ja se johtuu siitä, että sitä kyseistä sähköpostia ei ole lisätty mihinkään Google-tiliin. Sitä ei ole liitetty mihinkään Google-tiliin. Gmail-osoitteethan on tietysti automaattisesti
Google-tilejä, eli ne pystyy aina lisäämään tänne näin. Mutta kaikki muut osoitteet, niin ne pitää mennä sitten esimerkiksi Googlen kautta, että liitä sähköposti Google-tiliin tai luo Google-tili ja sitten kun luo sitä Google-tiliä, niin valitsee vaan siellä, että käytä jotain olemassa olevaa sähköpostia, eli ei luo uutta sähköpostia. Niin sillä tavalla on helppo sitten liittää oma sähköposti Google-tiliin. Mutta se on tärkeää muistaa. Sitten toinen homma, jos ei sulla ole tarvittavia oikeuksia siihen GA4-tiliin, mihin sä haluat antaa käyttöoikeuksia, niin sä et tietenkään sit pysty lisäämään käyttäjiä sinne. Eli se pitää muistaa myös. Jos sä pääset tähän näkymään, niin se tarkoittaa sitä, että sulla ei ole tarvittavia oikeuksia. Mutta joo, tässä on sitten käyttöoikeustasot. Ja tässä tapauksessa mä haluan antaa järjestelmänvalvoja oikeudet. Mutta sitten, jos ei halua antaa ihan täysiä oikeuksia, niin nämä muutkin saattaa olla ihan hyviä vaihtoehtoja. Esimerkiksi tämä muokkaaja, niin tässä lukee, että ei käyttäjähallintaoikeuksia. Eli jos mä annan muokkaajatason oikeudet, niin sitten se kyseinen henkilö ei pysty lisäämään uusia käyttäjiä eikä poistamaan nykyisiä käyttäjiä. Näin. Mutta mä lisään tuosta nyt järjestelmänvalvojan ja tuolta oikeasta yläreunasta vielä, että lisää, niin siellä on nyt sitten toi meikäläisen Gmail-osoite tuossa. Näin helppoa on tämä käyttäjien lisääminen.